No niin, uutta ohjelmaa pukkaa nimittäin Kasarit! Elikkä ohjelma, jossa käydään vain parhaimpia 80-luvun klassikkovilmejä läpi. Ja nyt kun on tämmönen Halloween aika, niin nythän käydään sitten ensimmäisenä vuoden 82 filmi Creepshow läpi. Elikkä se on filmi, jonka on ohjannut George A. Romero ja sen on käsikirjoittanut semmonen äijä kuin Stephen King. Saatatte ehkä olla joskus kuullut siitäkin miehestä. Tämähän on tämmönen kauhuantologiasarja, tai siis elokuva, jossa on 5 erilaista kauhutarinaa. Ensimmäinen on semmonen kuin Isänpäivä. Siinä on joukko porukkaa viettää isänpäivää ja tämä isukki on sitten kuollut ja sitten käykin ilmi, että se herää zombina haudasta sitten vähän kostelemaan. Seuraavassa tarinassa The Lonesome Death of Jordi Merrill. Stephen King itse näyttelee tämmöistä juntti-idioottia, joka löytää meteoriitin ja se meteoriitti menee halki ja sieltä tulee sellaista paskaa sen käsi. Meteor ship! Ja sit se alkaa kasvaa sellaista rikkaruohoa, tää ukkeli ja koko sen, sen maatila sitten. Ja sitten kolmannessa tarinassa Something to Tide You Over. Leslie Nielsen näyttelee tämmöstä mustasukkasta rikasta aviomiestä sitten, joka kaappaa Ted Dansonin esittämä äijä, joka on sitten ilmeisesti käynyt panemaan sen vaimoon, niin kaappaa sen sitten ja hautaa meren rannalle sillä lailla, että sen pää on niinku hiekasta tällainen, kaula vaan tulee hiekasta ulos ja pistää television siihen ja pakottaa sen kattelee, kun se oma vaimo hukkuu ensin ja sitten se niin kuin nauttii siitä, että nämä näkee se audiovisuaalisesti sitten tämä. Mutta kuinka ollakaan, se ei jää siihen, vaan saattaa olla, että nämä kuolleet ruumiit sitten palavat sitten kummittelemaan Leslie Nielsenille kyllä. Neljännessä tarinassa The Great, eli arkku, niin löytyy yliopiston sieltä kellari, jostain portaiden alta löytyy semmoinen kummallinen laatikko, mikä on, oliko se jostain 1800-luvulta vai peräti 1700-luvulta, että se on sinne unohtunut tällä. Sitten tyyppi menee avaan sen ja käy ilmi, että herra jumala, se on semmoinen apinaa muistuttava monsteri, joka repii ihmisiä kappaleiksi. No sitten Hal Holbrookin esittämä äijä, joka on siellä koulussa opettajana, tämmönen nysveröäijä. Hän saa älyväläyksen, että hän pystyy hoitelemaan sitten tämän vaimonsa sitten pois päivältä sillä lailla, että hän kutsuu sen, juonittelee sen sitten katsomaan tätä laatikkoa. Mutta kuinka tässä sitten käykää? Sitten viimeinen tarina, mutta ei suikaan vähäisin, on tässä semmonen kuin They Are Creeping Up On You, jossa sitten tämmönen rikas mulkku viettää sitten jouluaattoa yksi himassa sitten pilvenpiirtäjän penthousessa ja sitten se sanoo, että vittu täällä on torakoita. Se soittelee kaikki siellä sitten, että niinku, tulkaa nyt jumalauta auttaa. Ei se auta mitään, sieltä torakoita tulee tähän niinku, tosi kliiniseen kämppään, mikä pitäisi olla huippu eristetty nimenomaan tämmöisiä varten. Torakat tulee ja creeppaa tän äijän kyllä. Kyllä, tämä on viihdyttävä kauhuantologia. Tän pituus on tosiaan vähän päälle 2 tuntia ja 5 tarinaa, joten siitä voitte laskea, että jokainen tarina kestää sen mitä 25 minuuttia about sitten. Kaikki nämä periaatteessa lukuun ottamatta tätä ensimmäistä tarinaa, mun mielestä nämä kaikki tarinat on aika hyviä ja mun mielestä nämä menee ihan tässä järjestyksessä. Eli eka se Father's Day on se heikoin, sitten toka on toisiksi heikoin, sitten se Leslie Nielsen homma on kolmanneksi paras ja sitten tulee tää Great ja sitten tää Backstory. Ehkä jopa voisi tehdä niin, että vaihtaisi sen Leslie Nielsen tarinan siihen toisiksi parhaimmaksi näin. Mutta nämä on kaikki aika tasalaatuisia. Siinä isänpäivässä on hyviä juttuja, mutta se on ehkä vähän tavanomainen juttu. Okei, siis siinä sanotaan, että on kuitenkin hienosti efektit on hanskassa, nimittäin itse Tom Savini on tehnyt siis tämän zombi-homman siihen, ja on myöskin muut special effectsit. Tässä mulla muuten on tää R-videon VHS, missä sanotaan, että erikoistehosteet on tehty Tom Savani. Mä en tiedä kuka se on. Sitten mä voisin ymmärtää sen kommentin, jos joku sanoo, että se Stephen Kingin tarina on paskin, mutta mun mielestä siinä on semmoista hauskaa fiftari, semmoista niinku tosi naiviusuutta ja naivismia ja siis semmoista niin visuaalista gloriaa sitten siinä, että se on hienosti mun mielestä onnistuttu saamaan näyttää tosi 50-lukulaisella se tarina. Ja siis mun mielestä vittu Stephen Kingin roolisuoritus, mä en tiedä oliko tää sen varmaan ensimmäinen iso roolisuoritus. Se taisi olla tuossa Night Ridersissa vuotta aikaisemmin pienessä roolissa, mutta siis mun mielestä se vetää niin hyvän pölkkypää esityksen, se on tosi over the top äijä ja edelleen mä voin ymmärtää, jos joku nimenomaan Stephen Kingin roolisuoritus
suorituksen takia inhoa tätä jaksoa. Ja muutenkin ei se oikein tapahdu mitään, se vaan kasvaa lisää rikkaroa ja se on niin tyhmä, että se vaan pahentaa itsellensä sitä tilannetta näin. Knight Riderista tuli mieleen, muuten Ed Harris näyttelee tuossa ensimmäisessä Father's Day-tarinassa. Mutta siis hyvistä näyttelyistä täytyy mainita, siis Leslie Nielsen vetää uskomattoman uhkaavan roolisuorituksen tänä äijänä, joka tosiaan niin haluaa tappaa tää vaimonsa ja sen rakastajan sitten. Ja siinähän tulee kans zombie-efektejä siinä sitten, kun Leslie Nielsen painaa paukuttaen reukulla sitten näitä zombeja, jotka tunkeutuu ovesta sisään kyllä. Just samanlaisia vähän niin kuin mitä Tom Savini teki sitten tohon Day of the Deadiin, niin samanlaisia zombie-efektejä, että niin kuin päähän tulee reikiä tällä, mitkä muuten kaikki olivat leikattu se tästä uudemmasta VHS:stä, mutta puhutaan noista sensuurihommista sitten vähän myöhemmin kyllä. Sitten The Great sisältää ehkä eniten verisiä kohtauksia. Siinä on hyvin tehty tämä monsteri, joka tulee sieltä laatikosta, ja se oli myös tietysti Tom Savinin käsialaa, ja sehän oli se täky, minkä takia Tom Savini pitää tätä yhtenä hänen suosikkiprojekteista, että hän pääsi nimenomaan tekemään tämmöisiä monstereita. Ja ilmeisesti tämä Great Monster on yksi Tom Savinin suosikki luomuksista sitten. Ja hyvin se on kyllä tehty, mutta siinä on myös nämä kaikki tämmöiset, kun revitään kaula auki ja tämmöiset core-efektit tulee siinä oikeuksiinsa. Ja se täytyy mainita, että Hal Holbrook ja sitten tämä Adrienne Barbeau, jonka saatatte muistaa esimerkiksi Escape from New Yorkista, tämä naisnäyttelijä, joka muuten kanssa oli John Carpenterin kanssa naimisissa sitten, niin se vetää tosi hauska roolisuutta. Se on ihan vittumainen ämmä, niin kuin, siis mikä vittuilee koko ajan tälle aviomiehelle. Ja sitten siinä on hauska tämmöinen uniflashback, missä Hal Holbrook ottaa yhtäkkiä sitten Magnumin sieltä povarista. Oh, God, Henry, what's wrong now? Se tulee ihan puskista ja se on sellainen, okei. Tämähän tarina meni oudolle uurille kyllä, mutta se onkin vaan sitten tämmönen fläsäri sitten siinä. Ja tosiaan viimeisestä jaksossa täytyy sanoa, että minkä takia se on mun suosikki ehkä näistä, on se just, että nämä on hyvin tehty tää ötökkäkauhu tämmönen, miksi se sanotaan, silläkin joku fobia on sitten tämmöiselle torakkafobia, niin siis se on niinku, ei ole mitään vitun CG:tä tietenkään. Siis niinku hienosti tehty tämmönen tila, missä on helvetisti torakoita. Ja sitten se vielä se loppuhuipennosta, kun tulee se äijänneenko, tulee päästä verta ja se alkaa tulee, niinku suusta alkaa tulee torakoita ulos ja sitten tästä niinku rintakehästä alkaa pursuaan torakoita pois. Niin just nää niinku on tosi top notch efektityöskentely. Myös John Harrisonin tekemät musiikit, eli sama äijä, joka teki toi Day of the Deadin musiikit, niin on tehnyt tähän musiikit ja todella niin kuin, mieleenpainuvat musiikit tähän ja hyvin tukee tätä tämmöistä niin kuin sarjakuvatyylistä episodin rakennetta tässä ja tietysti yhdistää näitä tarinoita, se semmonen löyhä kehystarina, jossa Tom Atkins näyttelee tästä mulkkua isukkia sitten, joka ei anna pojan lukea sarjakuvia. Ja sitten se ostaa voodoo-nuke ja kostaa sitten isukilleen sitten. Paljon on tapahtumia tässä kyllä. Ja se pitää vielä sanoa, että siis helvetin hyvin kuvattu ja siis visuaalisesti tosi nätti elokuva. Tää on tämmönen hirveän tämmönen pastellivärinen elokuva ja siis tämmönen niinku tosi niinku tyylitelty ja tosi saturoitu tää kuvan väritys tässä elokuvassa. Ja sitten oman pikantin lisämakunsa tähän tuo nämä kaikki tämmöiset niinku järkytyskuvat, missä joku on tällä ja siellä on semmonen niinku sarjakuvamainen semmonen joku miksi se sanotaan pelästyspallo. Pelästys tämmönen niinku reaktiopallo siellä taustalla, niin mä en muista toisessa filmeissä nähneeni tuommoista efektiä kyllä. Ja se väritys, mä en sitä voi enempää painottaa, että siis se on tosi sopiva tähän. On niinku räikeät värit, räikeät punaiset, räikeät siniset, räikeät vihreät, kaikki, siis koko paletti palvelee just tämmöistä niinku sarjakuvamaisuutta, mitä tää onnistuu erittäin hyvin tekemään. Tämähän ei perustu mihinkään, tiedätkö tiettyyn sarjakuvateokseen, vaan tämä on kunnian osoitus näille 50-luvun näille tämmöisille kauhusariksille, mitä silloin tuli, tai Tales from the Cryptia tai semmosia. En ole alan asiantuntija, mutta kenties joku voi kirjoittaa sinne kommentteihin, mitkä on näitä suosituimpia näitä tämmöisiä DC-komiksia vai mitä tämmöisiä. Mutta tässä on hyvä julkaisu, erittäin hyvä julkaisu tästä leffasta 4K Ultra HD, minkä just hommasin Scream Factorylta tuolta USAsta. Tässä on meillä
alkuperäinen julistetaide sekä sliparissa että tässä kannessa. Lukuisasti ekstroja, haastatteluja ja kaikkea, mutta se kaikkein tärkein tässä on se, eli tässä on ihan törkeä hyvä kuvanlaatu. 4K Ultra HD Dolby Vision värintoisto tulee ihan oikeuksissa. Suosittelen ilman muuta tuohon panostaa, jos sulla on asianmukaiset 4K Ultra HD-laitteet, nimittäin se näyttää aivan vitun hyvältä. Englanninkielinen tekstitys löytyy kyllä ja kommenttiraitaa ja mitä kaikkea. En kuunnellut kommenttiraitaa kyllä valitettavasti, mutta kuitenkin katselin nämä haastattelut ja nää tässä ja siinä on mukava tietopaketti kyllä tästä elokuvasta. Ja sitten tästä piti mainita, että tässähän mulla on äärimmäisen harvinainen tää R-videon, missä luki Tom Savini, eli tämmönen napsulukolla varustettu VHS-kasetti sitten. Mä en muista, että mä olisin ikinä nähnyt tätä myynnissä missään, että Tervolasta tää taisi tulla tää kasetti. Se huono puoli, mikä tässä on tässä, siis mun mielestä tässä on uskomattoman paska kuvanlaatu. Kaksikin on näitä käynyt tässä hyppysissä, mutta siis tässä on niinku helvetin, en mä tiedä, siinä näyttää, että tää on ihan niinku semmoinen kopion kuvanlaatu. Sitten niinku värit on tosi tukossa tässä julkaisussa. En tiedä mistä se johtuu. Ja lisäksi aina luulin alun perin, että tää R-videoversio on leikkaamaton versio Creepshowsta, mutta ei olekaan. Siis tää on 3 sekuntia leikattu ja tietääkseni nämä on samat kuin elokuvateatterileikkaukset nämä mikä tässä on. Eli siitä kohtauksesta kun tää monsteri niin se tönäsee sitä Charliea niin päin seinään niin, ja raapasee sitä niin kurkkuun, niin se on poistettu tästä. Ja myöskin se kun monsteri purasee tätä Adrienne Barbeon esittämää Billytä niin sitten kurkkuun, niin sitä kohtausta on lyhennetty. Mutta siis tosi snadit leikkaukset. Mutta sitten tää uudempi Showtimein K16 paska, siis tää on aivan uskomaton torso. Ihan kaikki on leikattu, kaikki vähänkin veriset kohtaukset on leikattu, että se kun nämä Ted Danson zombie ammutaan ja sitten naiszombiee ammutaan, ne on kaikki pois. Sitten se kun tää Great Monster, kun se tappaa niitä, kenet tahansa se tappaa, missä on vähänkin verta, ne on kaikki leikattu pois. Ja sitten tietysti lopun tää suuri ötökkäspektaakkeli, kun näitä ötököitä alkaa tulemaan sen äijän sisästä, niin kokonaan poistettu sitten. Varmuuden vuoksi, ettei vähäkään näy mitään, niin sillä mennään sitten. No, kai se pitää olla iloinen se, että Billyen pään ampuminen oli jostain syystä. Ne ei ollut varmaan tajunnut, että oho, tässä on joku raakakohtaus. Ne oli varmaan kellannut sitä justiin, sillä ne ei tajunnut sitä, että siinä ammutaan päähän ja pää kunnolla mossahtaa sieltä, niin sitä ei ole huomattu. Se on säästetty. Ja myöskin nämä kaikki Tom Savinin näyttävät tämmöiset monsterimaskit, niin kuin on sitten kuitenkin tallessa tässä. Lienee kuitenkin vielä paikallaan mainita tästä Creepshow 2, joka tuli sitten 86 vuonna. Ja tämähän ei ole siis enää George A. Romeron ohjaama. George A. Romero on tehnyt käsikirjoituksen, mutta ilmeisesti Stephen King ei enää tehnyt tähän mitään käsikirjoista tällä. Ja tämä on huomattava siitä, että tässä on vain 3 tarinaa. Sen sijaan kun tässä on 5 tarinaa. Ja tämä on muistaakseni vähän alle 90 minuuttia. En mä tiedä, jostain syystä mulla on ehkä enemmän tämmönen sweet spotti enemmän tähän Creepshow 2, koska tässä on aivan sikahyvä se The Raft-jakso, missä ne tyypit menee syrjäiselle järvelle, missä on lautta keskellä järveä, ja sitten siellä niinku lautan ympärillä on tämmönen öljyläikkä sitten, joka syö ihmisiä. Silloin kun kiluna käytiin järven rannalla, niin tää oli semmonen, mikä pisti mielikuvituksen tosiaan laikka, että vittu jos täällä järvellä olisi semmonen samalla satana öljy kautta levälautta, mikä ikinä onkaan. Lisäksi tässä on se inkkaritarina ensimmäisenä ja sitten toinen helvetin hauska tarina, se The Hitcher. Hey lady, thanks for the ride lady, thanks for the ride. Kaikki, jotka on nähnyt, niin varmasti muistaa tämän tarinan kyllä. Mutta ihan hyvä jatko-osa, ja tiesittekö sitä, että tämä The Raft-juttu piti alun perin olla jo tässä ensimmäisessä Creepshowssa, mutta kai ne on sitten katsonut, että okei, meillä on 5 tarinaa tässä jo, ja näyttää siltä, että meillä on kyllä enemmän kuin tarpeeksi pituutta tälle leffalle, että kun kauhuelokuvat ainakaan siihen aikaan ei yleensä kestänyt kyllä niin kuin 2 tuntia, niin ne on varmaan sitten päättänyt, että okei, jätetään tämä johonkin toiseen kertaan, ja tässä se toinen kerta sitten on. Tämän leffan budjetti oli $8 miljoonaa, se tienasi lippuluukuilla 21 miljoonaa ja ymmärtääkseni tämä oli vielä suurempi hitti sitten kotivideolla ja Suomessakin tämä tosiaan käväsi elokuvissa snadisti leikattuna ja videovuokraamo sitten parikin kertaa ja Future Filmihän toi sitten tästä sen Creepshow DVD, joka muuten on tosi paskalla laadulla. Se on niitä ensimmäisiä DVD-julkaisuja. Mutta jos tosiaan haluat hyvästä laadusta nauttia, niin Creepshow 4K Ultra HD kannattaa hommata. Olen pistänyt linkin tuohon
kuvaustekstiin, jos haluat sitä kautta mennä sen ostamaan ja sitä kautta tukea myös pikkusen Videospace-kanavaa. Kyllä minä annan Creepshowlle helposti 4 tähteä. Kyllä mä vielä tälle kakkosellekin annan 4 tähteä. Tässä saattaa olla kyllä vähän nostalgiapistettä mukana, mutta tää on ikoninen filmi, tosi nostalginen filmisarja. Ja ei tarvitse mainita, tiedän, että tästä on tullut se 3. elokuva, en ole ikinä nähnyt sitä. Ja onko tästä tullut joku tämmönen syfy, joku televisiosarjakin? En ole niitä nähnyt kyllä. Minä olen puhunut, mutta jos sulla tuli jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin kommentoihan tohon ja paina tykkää, jos tykkäät. Kasariin, meinaan pystyn kyllä helposti muutakin filmiä tästä aiheesta kyllä niin tekemään sitten. Ei mitään, hei. Hyvää päivän jatkoa ja katso tästä nyt sitten joko katso tänä iltana tai sitten katso sitten tästä seuraava vinkkivideo, mitä haluat katsoa. Minä kiitän, että jaksoit katsella tänne asti ja nyt toivotan sitä oikein kauhistuttavaa Halloweenia.